Jes, ja hyvää päivää. Ensimmäinen, mikäs tää on, marraskuu. Ja matkalla Revonlahdelle, sillä meillä on Relletin sorasurautukset edessä. Käydään vähän ajelemassa. Ei oo kovin paljon porukkaa lähdössä. Kelihän on vähän tämmönen sumunen. Itekin tässä mietin, että oliko virhe, kun laitoin nyt ihan vaan mulla on tää Linesman-säketti päällä ja tämähän ei oo sinänsä vedenpitävä. Mutta jospa tää tästä paraadi sitä keliä, ei aika alkaa satamaan, niin kyllä tää tämmösen pikkusen tihkuun pitää ihan hyvin sitten. No, mutta lähdetään katselemaan, mitä sieltä Relletistä löytyy. Semmonen pikkuinen reitti meidän siihen oli tehty vaan, että se menee siihen Mäntylammelle. Siellä laavulla oli ajatus paistella makkaraa ja semmoista. Ei mitään ihan ylivaikeita, vaan lähinnä tämmöstä soratietä ja 80 kilometriä. Pitäis olla kotona sit taas jo hyvissä ajoin. Et kun 4 aikoihin tulee jo melko lailla pilkko pimeä, niin yritetään sitä ennen ehtiä pois sieltä metiköstä. Matkalla sinne ajattelin ajella tämmösiä pieniä sorateitä mitä pystyy ja vähän kasitietä joutuu varmasti menemään. Mutta otetaan kuitenkin soraa sen verran kun ehditään ja tässä nyt näyttäisi olevan 40 minuuttia aikaa ehtiä sinne, niin sekin tuo omat kiireet, että tuossa lähdössä meni taas sen verran kauan aikaa. Huomasin, että öljyä oli vähänlaisesti ja muuta, niin tää lisäili. Ja sitten se olikin se 10 minuuttia, mitä oli ajatellut ekstraa tähän hommaan, niin mennyttä. Mutta eipä mitään. Lähdetään katsoa, mitä Relletti tuo tullessa. Jahas. Revonlahden neste alkaisi olla niin sanotusti ihan tässä kohta piekkoin. Ja 29 näyttää toi kello. Elikkä ollaan niin sanotusti aikataulussa vielä. Katsotaan ketä meillä on. 11.30 on nyt kello. Toki mun pitäisi tästä makkarapaketti hakea vielä, mutta katsotaan, että onko muilla makkaraa tarpeeksi vai täytyykö sitä hakea. Täällähän on muutama pyöräkin. Meitä oli kyllä nyt aika vähän, että taisi olla tämmönen pemppaosasto reissu. Tai mennään kysyä, jos jokaisella on makkarapaketti, niin en mä sitten tarvitse omaa makkarapaketti. Niin onks teillä molemmilla makkarapaketti? On, riittää sun. Joo niin, no en mä sit mä haen tuosta, mutta Niin sinappia on ja puita mulla on tuossa perään. no niin. Tästä tuli tämmönen tosimiesten reissu. Ei ne löysipojat jäi kotiin. Niin se on. Sitten lähettiin. Tosiaan ei meitä nyt montaa tullut sitten mukaan. 2 pyörää. Molemmilla kavereilla on ristisiteet polvesta mennyt, että sen mukaan ajelut. Jos haluatte katsoa, niin tossa on toi Tapir Drive kanavalla näkyy, että miten se, tai no just sitä kohtaa ei siinä tainnut näkyä videolla, kun oli akku loppunut, mutta oli hyvä video viimeksi tossa justiinsa. Kysymysmerkit oli siinä, että onko kausi ohi, niin semmosella thumbnaililla löytyy. Käykää katsomassa ja tilaamassa kanava. Ja Teemullakin oli joku DR650 Maniac kanava, niin käykää tilaa sekin samalla, kun tilailette noita kanavia. Ja muunkin kanava saa tilata, jos ette ole jo tilannut, niin pistäkäähän tilaukseen. Koitellaan näitä ajovideoita aina laitella sitten tulemaan ja tehdä. Täällä ollaan ylväänä katselemassa, että mitä mopoilijoita sieltä tulee. Hienon näköinen väritys on tuolla toisella, tuommoinen valkoinen raita tuossa sedässä.
No niin, tästä se lähtee nyt sitten tämä Sorala-ajelu, niin katsotaan mitä Relletin seudulla on tarjolla. Ei ihan hirveästi ole tullut ajettua tässä itekään ja niin yritin laittaa semmosiakin pätkiä, mitä en ole ajanut ennen tähän reitille, niin käydään katsomassa mitä täältä löytyy. Jaa, saapa nähdä mitä täältä löytyy. Vielä ainakin on ihan kovaa pohjasta. Luulin, että tämä on ihan isompi tie, mutta ei tämä nyt vielä onneksi yli vaikea ole ollut, että tää on tämmönen. Mutta taas löytyy uusi pätkä, mitä on ihan mukava käydä ajelemassa. Nythän tää on vähän hankalampi tälle syksyllä, mutta kesällähän tää on varmasti aivan mukavaa ajella, kun on kuivaa. Jaha, kuinkahan syvä oja tämä on? Otetaanpa tuolta Relletin tietä. Siihen ei nyt ole enää oikeasti pitkä matka niin lisää ja kysytään siitä vähän mielipidettä, että mikä meni. Jaaha, ja tämmönen. Mutta ei tässä onneksi ole liikaa tätä vettä. Ihan kivasti meni tuosta. Oli porukka tyytyväisiä, ei kuulemma ollut vielä liian vaikeeta, niin se oli hyvä. Tuossa oli kova pohja, niin se auttoi aika paljon. Joo, se alkaa vähän taivas kirkastuu. Heti mielikin virkistyy, kun kattelee tonne taivaan rantaa. Meidän reitti oli tosiaan tänään suhteellisen lyhyt, 61 on jäljellä nyt enää. Ja tuleehan siinä päivälle kuitenkin tietenkin sit se parisataa ajettua, mutta näin niinku valosaa aikaa niin kiva, että pääsee tälleen niinku ajelee ihan hyvissä keleissä. Jaha. Sitten meillä on vettä. Se onkin mielenkiintoista, että paljon sitä vettä sitten on. No, kyllä se yli meni. Hienosti meni! Vettä riittää. Vallan mukavaa pätkää. Hienot maisemat on kyllä. Tässä vähän varovaisesti on kivikkoa, niin ei siinä satu mitään sitten. Tässä tulee joku tämmönen yleinen haarautumispiste moneen suuntaan. Kartassa lähtee niinku reittejä niinku moneen paikkaan.
Eikö tässä ollut se laavu kanssa? Halutaanko me käydä tässä vai ajetaanko siitä toiselle? Joo. Mennään sinne. Oli hieno pätkä taas tossa. Näinpä. Vettä on kertynyt pikkusen sinne sun tänne, mutta tämä on kovapohjainen helppo. Tuleepa pestyä samalla pyörääkin koehden noista. No, tässäkin menee moneen suuntaan vaikka mitään, mutta alkaa olla kyllä tosiaan aika huonolla pidolla toi. Takajarru. Oho. Kyllä täällä minä ajoin mukaan omasta mielestä reippasta vauhtia, mutta en minä ajanut mitään. Täällä vemppa-osaston kaverit painaa ennen lujempaa kuin ite ikinä. Ei oo mitään, ihan ensikertalaisia nämä kaverit, kuulkaa. Vaikka aina sanotaan, että ollaan hidasteena joka paikassa, mutta ei nämä kaverit mitään hidasteita ole. Viimeisen päälle ammattilaisia. Ai että on kaunis paikka. Kaunis paikka. Hyvä keli ajaa, tosi hyvä. Pikkusen tuli vettä tuossa lopussa, visiiriin tuli pikkusen alkoi kerran. Mä en huomannut. Joo, pientä pisara. Joo. Mä kattelin vaan siellä Reletin tiellä kun ajeltiin, mä että ei mä tää mennä auringon alkaa paistaa. Joo, siltä se näytti. Joo. Sen verran pientä pisaraa oli, että ei viitti vielä pyyhkäistä, kun sitten se vielä sotkee. Niin se. Tuo pyyhkiä sulkaan tuossa hanskassa. Joo. Se on kyllä totta, että se vetää semmoseksi. Joo. Mutta on kyllä maki. Kyllä se taas niinku hymyilöity, kun lähti ajamaan. Joo, täällä on tosi hienoja pätkiä ajaa täällä. Mä just ajattelin tossa, että jos syö tässä vähän sen ja sitten niin... Kun tämähän lähtee nyt sitten niinku takaisinpäin tonne. Mutta mä mietin vaan sitä, että... No, en tiedä nyt kannattaako tässä lähteä, kun valoisuusaika on aika pieni. Mutta silleen jatko... Et kesällähän olisi, oikeesti pitäisi tulla tähän näin. Vähän niinku semmonen... Yksi piste, sit vaan noin kaikki umpiperät käy. Siis tuolla on aivan törkiä ja tässä kun mennään vihaankin, niin semmonen patikkopätkä. Mutta käydään sitten vaikka kertaa. Niin, joku siis semmonen kesällä kun on valosaa, niin mukava vaikka pidemmästi, että lähtee aamu. Makkarat syöty ja hyvistä jutuista nautittu ja matka jatkuu. Nyt oli tässä tämmönen kuulma jonkunlainen pieni hiekkakuoppa tässä jossain lähettyvillä, missä käydään nyt, mikä ei tässä alkuperäisessä reitillä ollut, mutta lähdetään katsomaan mitä löytyy. Tämähän on näitä kuuluisia viimeisiä sanoja, että mennään jotain helppoa reittiä ja käydään vaan nopeasti katsomassa, että löytyy mukavaa patikkoa ja hiekkamonttu, missä voi vähän ajella. Niin katsotaan nyt sit mitä täältä löytyy oikeesti. Oho, kylläpä tuossa oli pehmeä kohta.
Tuntuu aika tämmöseltä muljakkaalta. Tässäkin niin kyllä tuo keula meinaa upot. Lähtee alta koko aika. Toivottavasti nyt ei kellekään käy huonosti. Mulla on mutta APS takana päällä selkeästi. Kyllä tässä tämmöistä pattia riittää. Tää on tosiaan niin, monestihan on ollut puhetta just siitä, että millä pyörällä tätä hommaa voi tehdä ja muuta. Mutta niinku tässäkin näkee, että mulla on tää 690, Teemulla on Tenere ja Tapiolla on toi 250. Niin sillä ei oo sinänsä niinku yhtään mitään merkitystä, minkälainen, jos nyt sattuu olemaan vähänkin semmonen maastokelpoinen pyörä, niin tää on mun mielestä ihan hyvä, että pienelläkin kynnyksellä voi kyllä metsäteillä ajella. Ei tarvitse olla mitään isoja tai joku tietynlainen uusi pyörä tai jotain muuta, kun ihan sama mitä sieltä löytyy. Vaikka olisi vähemmänkin metsäkelpoinen, siihen kun laittaa pienet nappularenkaat alle, jos vaan mahdollisesti löytyy sopivalla profiililla. Kyllä niitä nykyään löytyy melko lailla mille vaan, niin ei muuta kuin semmoset ja ajelemaan. Ai vitsi, se APS:hän mun piti ottaa pois, tästä ei tuu yhtään mitään, tuo takajarru ei toimi ollenkaan. Nyt mä pysähdyn pistää sen pois päältä, koska mä en pysty ajaa, kun tää APS hakkaa. Noin. Eiköhän jatketa matkaa. Alkohan sitä luottamusta tulla, kun uskotaan vähän jarrua käyttää. Se on täällä. Tässä on tämmönen hiekko. Vitsi kun nää on pieni. Oi vitsi. Oi vittu, tää kyllä on se niinku polkupyörällä ajais. On se kyllä, on se kevyyttä kauraa.
niin, sieltä pikkusen montuilla käyty testaamassa ja 250. Olipa hauska laite. Joo, nyt tullaan tähän tuulivoimapuistoon. Tässäkin on jotain reittiä lähtee tonne. Täällä on tosiaan joku, puhuttiinkin tuossa justiinsa, että joku kävi äsken tykittelemässä tässä. Näkyy jälkiä. No, olipas se mukava pätkä. Aha, ja sitten me saavutaan takaisin tää Relletin tielle. Tossa käytiin jonkunlainen lenkki ajelemassa ja nyt sitten taas takaisin tähän pääväylälle. No niin, sitten päästiin vähän tämmöiselle teknisemmälle osuudelle näköjään. En oo tästä koskaan itse ajanutkaan, niin ei yhtään tiedä millainen tää on. Tää paranee tässä. Ja vähän tuossa kivikkoa ja muuta, niin silleen ottaa varovaisesti. Tää ei oo kovin pitkä tämmönen pisto. Tämähän onkin ihan mielenkiintoinen lehtiä paljon, että voi olla semmonen hieman liukas, mutta eikä tää ihan ajettavissa ole. No, ei oo tämmöstä tullut ajettua ennen. Hienoa pätkä, hienoa. Kesällä todennäköisesti todella hieno. On tää nytkin hieno, mutta kesällä vielä hienompi. Tämäkö se oli se oja? Miksi sanoit, että vain ei alkaa yhdellä renkaalla ylittää? Olipa makea tienpätkä. Tästä pitäisi lähteä melkein saman... Eikö niin, se menee tuohon Tuomion tielle, sehän se lähtee tuonne. Kyllä. Olipa maukas pätkä. Nami. Marko Bjurströmin sanoo. Kallionevan tie. Ollaan nyt ja tosiaan niin 16 kilometriä reittiä jäljellä, kello on 2:30. Näyttää ihan hyvältä aikataulullisesti tämä meidän eteneminen, että ollaan varmaan 3 kieppeissä viimeistään takaisin tossa ja siitä kestää se tunteroinen ajella kotiin, niin kello on 4. Ja sit se onkin pimeä siinä vaiheessa. Kivasti ehtii ennen pimeätä kotiin. Ja ihan mielenkiintoisille paikoille päästiin taas. Tiedän mitä takana olevat on mieltä, mutta itse niin tykkään kyllä, että
hissuksia kun ajelee, niin pääsee ihan mukavasti eteenpäin. Ei tässä eikä mitään ylivaikeeta on vielä ollut. Ja meidän vemppa-osastolla niin tosiaan hissuksia ajellaan aina, niin se homma onnistuu ihan kivasti. Mutta täällä sitä ei katsota onko pyhäinpäivä vai mikä päivä on. Niin. Että kun ei näe itse oikein mitään kun nuo valot heiluu. Jaha. Sen verran meinaa mennäkö hitto, että onpa kyllä liejusta. No niin, tätä aletaan olettaa sitten Revonlahden nesteellä ja hommaa sitä myöten taputetaan, mutta kun kotimatka puuttuu. Katsotaan lähdetäänkö käymään munkkikahvilla vai onko kaikilla kiire jo kotiin, mutta ainahan sitä yhden munkkikahvin voi ottaa, jos muutkin ottaa. Onko munkkikahvin paikat vai lähdetäänkö kotiin päin? Eihän tuo pimiää vielä, että pitäisikö se kahvit hörppää. Kun aina voi ottaa munkkikahvi, jos muutkin ottaa. Ei mitään. Palata. Moro. Eiköhän me päästä tästä ihan kivasti kotiin, jos siinä munkkikahvi tuli juotua, niin ihan mukavaa hommaa kyllä. Siinä on tommonen Nesteen helikopteri. Mä taian ajella tän saman reitin mitä ajelin tänne, niin nyt vaan sit kotiin. En viitti tätä isoa tietä ajella, niin mennään tolla millä tultiinkin. Nyt kun käytiin tuossa sisällä vähän se istuskelemassa ja turisemassa joutavia, niin huomaakin, että se on yllättävästi viileämpi täällä pihalla ja heti tulee kylmät, kun tässä lähtee ajelemaan. Tää hieno ajopäivä takana ja täytyy sanoa, että on tää moottoripyöräily hieno homma, että sitä tosiaan oppii tuntee uusia ihmisiä ja samanhenkistä porukkaa ja uusia paikkoja löytyy ja kaikkea hienoutta aina, niin voiko parempaa harrastusta olla? Vaikea keksiä. Eiköhän me lopetella tää video tähän, näin varmaan kohtaa loppuu muistikortistakin tilaa, niin minä kiitän, että katselit tämän videon. Ja jos ette ole vielä kanavaa tilannut, niin tilatkaa kanava ja se olisi todella tärkeetä. Ja jos olette tilannut jo kanavaa, niin pistäkää ainakin peukkua tai jotain kommenttia, niin YouTuben algoritmit siitä tykkää. Ei mitään seuraaviin videoihin. Se on morjens. Tämä hetki on kaikki, ei mitään muuta tarvita. Ei aikatauluja, vain vapaus. Hän tietää missä soratie alkaa, siellä onni. Kun ADV-seter pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä.